Joo, arvoisat osakkeenomistajat, tosi kiva esitellä taas kerran Valmetin tulos vuodelta 2023. Ja tämä on nyt sitten aika mones kerta jo, kun tulosta esitellään. Sisältö on semmoinen, että ensin käydään Valmet tänään, sen jälkeen 2023 lyhyesti ja sitten jatketaan teemasta, miten Valmet on kehittynyt viimeisen 10 vuoden aikana. No Valmet tänään on teknologia, palvelutarjoaja, jolla on erittäin laaja teknologinen tarjoama. Pystytään tekemään kartonkikoneita, paperiteknologialinjoja, pehmopaperilinjoja. Meillä on siinä ylivoimaisesti laajin kokonaisuus. Sellussa voimme tehdä kokonaisia tehtaita, sellutehtaiden osia, energiateknologiassa kattiloita ja ympäristöjärjestelmiä. Palvelut kattaa kaiken teknologian, mitä me tehdään. Siihen tarjotaan palveluja, niin varaosia, huoltopalveluja, kudoksia, kenttäpalveluja, todella laaja palvelutarjoama. Ja sen lisäksi Valmetin 10 vuoden aikana olemme kokonaan uudestaan rakentaneet automaatiosegmentin, jossa meidän tarjoama on tällä hetkellä erittäin hyvä. Automaatiojärjestelmät, analysaattorit, laadunhallintajärjestelmät ja tietysti virtauksen säätö viimeiset vuodet mukana. Eli tarjoama on erittäin laaja, tarjoama on synerginen ja tarjoama on hyvä. Viime vuonna tähän lisättiin nyt sitten tämä pehmopaperin jatkojalostus, johon palaa vielä myöhemmin, mutta se oli viime vuoden lisäys meidän teknologiapalvelut tarjoamaan. Valmet on vahva globaalisti. Kun me aloitettiin, meitä oli noin 10 000 työntekijää, nyt meillä on 19 000 työntekijää. Me ollaan vahvoja totta kai Euroopassa, kotimarkkinoilla, mutta me ollaan vahvoja jokaisella mantereella. Pohjois-Amerikassa meitä on noin 2300, Etelä-Amerikassa melkein 1200, Kiinassa 2400 ja Aasiassa 1600 henkeä. Eli Valmet on nyt vahva joka puolella maailmassa ja se tietysti avittaa meitä maailman murroksissa, kun aina välillä Pohjois-Amerikka on aktiivinen tai Etelä-Amerikka ja niin edelleen. Valmetin pitää olla joka puolella maailmaa mukana niin, että päästään hyötymään kulloisestakin suhdanteesta niin myönteisesti kuin mahdollista. Meidän kestävä kehitys on ollut yksi keskeinen teema koko Valmetin aikana. Ja sen takia me ollaan nyt 10 vuotta käytetty tämmöistä konseptia, että meille keskitytään 360-asteisesti kaikkeen kestävän kehityksen toimintaan. Meillä on ympäristövastuuohjelmia, sosiaalista vastuuta ja hyvää hallintotapaa. Ja koko tässä asiassa on yritetty keskittyä siihen, että me tehdään kovin konkreettisia töitä ja puhutaan konkreettisesti kestävästä kehityksestä ja vielä niin, että se on integroituna normaaliin johtamiseen. Meillä ei ole erikseen johtamista kestävän kehityksen ja sitten muuta johtamista, vaan kaikki tämä on integroitu yhdeksi johtamiseksi. Ja sen seurausta on sitten, mä palaan myöhemmin tähän kehityskaareen enemmän, mutta sen seurausta on nyt, että olemme tosiaan, niin kuin puheenjohtaja sanoi 10 kertaa on päästy tähän Dow Jones Global Indexiin, ja siihen ei Suomessa ole päässyt viimeisen 10 vuotena kuin yksi muu firma, ja se taitaa olla Neste. Eli olemme aika hyvin pärjänneet tässä. No, strategia, niin kuin olen monena vuonna sanonut, niin me ollaan pidetty aika lailla samana. Eli missio on uusiutuvista raaka-aineista kestäviä ja vastuullisia tuloksia. Tämä missio määriteltiin vuonna 2013. Strategia on ollut koko ajan kehittää ja toimittaa kilpailukykyisiä tuotteita paperi-, sellu-, kartonkiasiakkaille ja energiateollisuudelle. Ja sitten me olemme sitoutuneita koko ajan parantamaan asiakkaiden suorituskykyä ainutlaatuisen tarjontamme ja palvelutapamme avulla. Eli kilpailukykyisiä ja koko ajan viedään eteenpäin teollisuutta. Lisäys tuli automaation myötä ja venttiililiiketoiminnan myötä, että strategiassa sanotaan myös, että automaatioliiketoimintamme kattaa laajasti eri prosessiteollisuuden aloja maailmanlaajuisesti. Tämä on ainoa muutos, mitä strategiaan on tehty 10 vuoteen. Me ollaan keskitytty jatkuvaan parantamiseen ja jatkuvaan uudistamiseen. Me uskotaan, että koko ajan meillä on mahdollisuutta parantaa toimintaamme ja uskotaan myös, että meidän pitää uudistaa toimintaamme niin, että henkilökunta ja asiakkaat näkee, että Valmet uudistuu koko ajan.
meidän visio on ollut koko ajan tulla maailman parhaaksi asiakkaidemme palvelussa. Ja tässä se ajatus on, että asiakkaita palvellaan ja tämä pitää meidän koko ajan nöyrinä, että vaikka kuinka menestytään, niin aina pitää muistaa, että aina asiakas on meidän yläpuolella, oli meidän suorituskyky mitä tahansa. Että aina pitää muistaa olla nöyrä. Tällä Valmetin tie eteenpäin, Kalvolla Valmettia on nyt 10 vuotta viety eteenpäin, ja palaan sitten myöhemmin siihen, että miltä se kehitys on näyttänyt olevan. Ennen kuin mennään johtoryhmään, niin pitää kiittää kaikkia hallituksia, joita 10 vuoden aikana on ollut. Että totta kai yhteistyö hallituksen kanssa on ollut tärkeää, ja tässä kohtaa ehkä kun mennään historiaa taaksepäin, niin pitää erityisesti kiittää herra vuorineuvos Jukka Viinasta siitä, että Jukka Viinanen avitti Valmetin sille uralle, missä oli, ja sitten Jukalla oli hyvänä partnerina kauppaneuvos Mikael von Frenkel, joka oli myös rohkaisemassa johtoa siihen, että johto yrittää tehdä Valmetista niin modernin ja eteenpäin suuntautuvan firman kuin mahdollista. Että kiitos teille kahdelle erityisesti ja kaikille hallituksille yhteensä. Johtoryhmä esittelen tässä. Meillä on Katri, joka vastaa taloudesta, strategiasta, juridiikasta ja IT:stä ja mistä kaikesta. Ihan tosi monesta asiasta ja pitää topakkaa kuria meille kaikille. Anu vastaa markkinoinnista ja viestinnästä ja kestävästä kehityksestä. Janne Pynnönen on uusi johtoryhmäläinen, vastaa liiketoiminnan kehityksestä. Aki Niemi vastaa servisestä, kasvukäyrät näette myöhemmin. Emilia vastaa meidän automaatiojärjestelmistä ja pitää siellä vähintään yhtä topakkaa kuria kuin Katri meille muille. Sami siirtyy automaatiosta vetämään sellua ja energiaa. Petri nousi Jarin seuraajaksi vetämään paperit liiketoimintaa. Ja Simo vetää meillä virtauksen säätöä. Aluevetäjät on Jukka Tiitinen, Celso Takla, jotka ei ole paikalla. Tero vetää meillä Eurooppaa ja Tero on paikalla. Ja Chang Dong-Chu on Kiinassa ja Petri on tällä hetkellä Japanissa. Ennen kuin sanon jotain muuta, niin pitää vielä sanoa, että tämä on tietysti nykyinen johtoryhmä ja nyt kun käydään 10 vuotta läpi, niin on ehkä hyvä nostaa esille myös niitä, jotka on ollut aktiivisia muita johtoryhmäläisiä. Eli paikalla ei ole Kari Saarinen, joka oli pitkään meidän talousjohtajana, Bertel Karsted, joka veti pitkään sellua ja energiaa, mutta paikalla on Jari Vähäpesola, joka voi nousta ylös, ja Jari veti paperia pitkään tuolla. Sitten Julia, joka veti niin HR kuin Operational Developmentia. Ja sitten meillä on Sakari vielä jossakin, joka Sakari veti automaatio. Eli tässä on nyt aika lailla paikalla se johtoryhmä, melkein kaikki paikalla, jotka tässä on pitkään töitä tehnyt näiden kaikkien tulosten saavuttamiseksi, mitä nyt sitten ylpeänä minä tässä esittelen. Mutta niin kuin puheenjohtajakin sanoi, niin kyllähän tämä on ollut niin kuin johtoryhmän yhteistyön tulos tämä Valmetin kehitys. Miten viime vuosi meni? Tässä on piirakoita, joissa on segmenttilukuja, eli siinä on palvelut, automaatio ja prosessiteknologia. Prosessiteknologiassa meidän saadut tilaukset oli noin 1,8 miljardia, liikevoitto 2,4 miljardia, liikevoitto 110. Tämä 110 meillä oli vähän pettymys, että se ei mennyt ihan niin hyvin kuin olisi pitänyt. Servisessä meidän saadut tilaukset oli 1,76 miljardia, liikevaihto melkein 1,8 miljardia ja kannattavuus tai EBITDA oli 312 miljoonaa. Eli siinä kaikki luvut kehittyivät viime vuonna kyllä tosi hyvin. Ja sitten tämä uusi segmentti, mikä tässä on nyt rakennettu, eli automaatio, niin automaation saadut tilaukset noin 1,3 miljardia, liikevaihto 1,3 miljardia ja liikevoitto 248 miljoonaa. Eli nyt meillä on niin kuin julkistettu nämä kaikki segmenttiluvut ja niiden kannattavuudet, ja tästä näkee, että Valmetin tämä
vakaan liiketoiminnan yhteinen liikevoitto oli 560 miljoonaa viime vuonna, mikä tietysti on niin jo merkittävä osa ja merkittävä luku ihan absoluuttisestikin. Kun katsotaan näitä kaikkia avainlukuja ja verrataan niitä viime vuoteen, niin saadut tilaukset oli pikkusen vaille 5 miljardia, siinä oli 5% negatiivinen muutos ja tämä 5% tuli meidän prosessiteknologialiiketoiminnasta. Tilauskanta vähän vaille 4 miljardia, siinä on laskua 10%, mutta tämä on mun mielestä ihan tervettä, että tuo 4,4 miljardia, mikä oli vuosi sitten, se oli liian iso tilauskanta ja johtui kaiken toimitusaikojen pitenemisistä. Tämä on paljon ihan tervettä, että tilauskanta laskee. Liikevaihto 5,5 miljardia, kasvu 9%, vertailukelpoinen EBITDA 619 miljoonaa, siinä kasvua 16% edelliseen vuoteen. Vertailukelpoinen EBITDA-prosentti oli 11,2%, eli saatiin parannusta 0,7%, mikä on ihan hyvä suoritus. Osakekohtainen tulos oli euro 94, edellisen vuonna euro 92, eli siinä parani pikkusen. Vertailukelpoinen ROSE pysyi tavoitteen mukaisena, eli 15%, vaikka siinä oli heikennystä 2%. Raha virtaa 352 miljoonaa liiketoiminnoista, mikä oli paljon parempi suoritus kuin viime vuonna, mutta ei kyllä vielä tarpeeksi hyvä. Ja nyt sitten, kun me ollaan tehty yritysostoja, niin ja kun meillä on tätä vakaata liiketoimintaa enemmän, niin meidän tase näyttää erinäköiseltä, eli meillä on velkaa. Ja silloin tämä nettovelka suhteessa EBITDAhan suhdeluku on 1,46, kun vaikka edellisvuotena se on 0,78. Että Valmet on nyt erinäköinen firma myös taseen ja velkansa määrästä kuin mitä se oli silloin, kun aloitettiin. Ja tämän seurauksena silloin nettovelkaantuneisuusaste on 40, kun edellisenä vuonna se oli 20. Mutta kaiken kaikkiaan kaikki valmetlaiset voi olla kyllä erittäin tyytyväisiä siihen, että minkälaiset luvut me viime vuonna tehtiin. Vuosi oli haasteellinen ja edeltävä vuosi oli haasteellinen. Meidän liiketoiminnassa ne edeltävän vuoden haasteet aina näkyy myös seuraavan vuonna. Niin kyllä kaikki johtoryhmäläiset ja kaikki muut valmetlaiset saavat todella tyytyväisiä viime vuoden tuloksiin. Viime vuonna tehtiin yritysostoja. Novatec oli pieni amerikkalainen automaatio, tämmöinen nyt eräohjaukseen keskittyvä firma, joka ostettiin automaatiojärjestelmiä vahvistamaan. Tärkeä juttu oli tämä Körper Groupilta ostettu pehmopaperin jatkojalostusliiketoiminta. Eli me tehdään pehmopaperikoneita, ollaan siinä maailmanmarkkinajohtaja, ja nyt me ostettiin tämä Körper Groupin pehmopaperin jatkojalostuslinja, josta tässä on 2 kuvaakin, rullien jatkojalostuslinja ja taitettujen pehmopapereiden jatkojalostuslinja. Ja Körper oli maailman markkinajohtaja, nyt Valmet on maailman markkinajohtaja. Niin nyt meillä on sellainen tilanne, että me ollaan maailman markkinajohtaja pehmopaperikoneissa ja jatkojalostuslinjoissa. Ja me ollaan ruvettu jo saamaan asiakkailta niin kuin tämmöisiä synergisiä tilauksia, joissa asiakas tilaa nämä molemmat teknologiat meiltä. Ja tämä on niin kuin erittäin merkittävä asia. Voin kertoa, että tämä akvisitio vei 8 vuotta. 8 vuotta sitten menin ekan kerran Körperille Hampuriin, kysyin, että josko se Körper Group meille tämän myisi. Ja 8 vuotta siinä meni ja nyt päästiin viimein maaliin ja siitä olen kyllä erittäin tyytyväinen. Sitten, ja tämä vahvisti niin prosessiteknologiat kuin palvelut segmentti. Ja sitten tämä Siemensin kaasukromatografi-liiketoiminta, jonka on tarkoitus tulla osaksi meitä huhtikuun alussa, vahvistaa meidän automaatiosegmenttiä entisestään. Ja sitten vielä kilpailuviranomaishyväksyntä ja pikkusen puuttuu tästä, mutta tarkoitus on ostaa Demut Brasiliasta ja vahvistaa sillä meidän sellukokonaistarjoamaa Etelä-Amerikkaan. Eli ollaan oltu aika aktiivisia viime vuonna tässä yritysostorintamalla. Ja siitä varmaan salissakin on Christer Schönberg, joka voi nousta ylös, koska Christer on tämä, joka on ollut viime vuonna sangen kiireinen ja tänäkin vuonna vielä. Hyvä. Sitten kestävässä kehityksessä tapahtui paljon.
ensinnäkin me mahdollistettiin se, että meidän asiakkaat voi näitä teknologioita käyttää 100% hiilineutraalisti. Ja se oli monta vuotta etuajassa saavutettu tavoite. Nyt me ostetaan pelkästään 100% hiilineutraalia sähköä Suomessa ja Ruotsissa, ja noin 60% meidän sähkökulutuksesta on Suomessa ja Ruotsissa, joten tämä on ihan merkittävä asia. Sitten työturvallisuutta on jatkettu ja sen parantamista, siihen palaan vielä myöhemmin. Me tehtiin työtyytyväisyyskysely ja siinä henkilöstön sitoutuneisuus jatkoi hyvää kehittymistään. Ja hyvässä hallinnossa viime vuonna erityisen paljon on tehty töitä siihen, että me saadaan kaikki vastuullisuusraportointi vastaan nykyisiä ja tulevia standardeja. Siinä on ollut erittäin paljon työtä tämän hyvän hallinnon osalta. No sitten mennään tähän, kun on vuosi käyty läpi, niin vähän sitten tähän vuosikymmeneen. Eli tässä on taloudelliset luvut, että miten vuosikymmen on mennyt. Että saaduissa tilauksissa aloitettiin 2 miljardista ja huipussa käytiin vähän 5,2 ja viime vuonna vähän alta 5 miljardia, mutta saadut tilaukset on yli 2-kertaistunut siitä, kun aloitettiin. Liikevaihto oli noin 2,5 miljardia ja viime vuonna noin 5,5 miljardia, eli melkein joka vuosi liikevaihto kasvanut ja aika kauniisti niin orgaanisesti kuin akquisiitioiden avulla. Ja nyt ollaan yli 2 kertaa sen kokoinen kuin oltiin, kun aloitettiin. Vertailukelpoinen liikevoitto EBITDA oli 50 miljoonaa aluksi ja joka vuosi kasvanut euroissa. Ja viime vuonna päädyttiin siihen 619 ja tämä on tietysti sangen kaunis käyrä. Sitten tuo vertailukelpoinen EBITDA harmittaa kauheasti tuo viime vuosi, mutta siinä melkein joka vuosi saatiin nostettua 2% oli kun aloitettiin ja nyt on 11,2% ja sitten vuodesta 2022 tuli kauneusvirhe tuohon käyrään, mutta tätä työtä johtoryhmä on tehnyt nyt 10 vuotta ja tässä on tulokset. Mikä on muuttanut Valmettia paljon, niin tämä vakaan liiketoiminnan kehittäminen. Ja aloitettiin serviseen, pelkällä servisellä sitä oli noin miljardi. Servisi on kasvanut orgaanisesti ja pienillä yritysostoilla niin, että meillä on nyt sitä melkein 1,8 miljardia. Automaatio kasvanut yritysostoilla ja sen jälkeen orgaanisella kasvulla niin, että sitä on 1,3, eli yhteensä meillä on 3,1 miljardia tätä vakaata kasvua. Ja siitä kun lasketaan orgaaninen kasvu niin, että ruvetaan katsoa jokainen osto, milloin se on tapahtunut, selkeä orgaanista kasvua, niin päädytään siihen, että orgaaninen kasvu on ollut 7%, mikä on tietysti kova suoritus noin pitkältä ajalta, että siitä kaikki automaatiolaiset ja servisen ja alueiden ihmiset saa olla todella ylpeitä. Tämä on se iso muutos, mikä on nyt Valmetissa tapahtunut. Ja nyt sitten tämä jatkuu tietysti niin, että tähän tulee se Siemens kaasukromatografit ja tulee se tissue convertingin pehmopaperin jatkojalostuksen service päälle, jotka molemmat on yli 100 miljoonaa, jolloin silloin kun vähän kasvaa vielä orgaanisesti, niin toi 3,5 miljardia ei ole mitenkään kaukana oleva tavoite vakaan liiketoiminnan volyymiksi Valmetissa. No sitten me ollaan 2 asiaa tehty, tietysti keskitytty sellu- ja paperiteollisuuteen ja tässä on käyrä siitä, tai ei käyrä vaan kuva siitä, että silloin kun oli tiukka vuosi 2013, niin sellu ja paperi oli meillä alta 2 miljardia ja viime vuonna se oli 3,6 miljardia. Eli on onnistuttu kasvaan siinä ydintoiminnassa, mitä tehdään. Mutta saman tien me ollaan saatu kasvatettua niin, että kun energia oli noin 200 miljoonaa silloin, kun me aloitettiin, niin nyt kun laskee energian, flow controlsin ja automaatiojärjestelmien, sellun ja paperin ulkoiset liiketoimet yhteensä, niin siitä tulee noin 1,3 miljardia. Eli sen lisäksi, että on sellu ja paperi kasvanut, niin sen lisäksi on näin 1,3 miljardia tullut liiketoimintaa, jotka tulee muilta teollisuuden aloilta, ja tämä totta kai sen vakaan liiketoiminnan lisäksi tuo stabiiliutta Valmetin liiketoimintaan tulevaisuuteen ja tänäkin päivänä. Tämä on merkittävä muutos Valmetissa myös. Asiakastyytyväisyys on noussut koko ajan. Me tehdään tällaista globaalia maineindeksitutkimusta säännöllisin väliajoin ja koko ajan ollaan ollut nousevalla trendillä. Ja
Skaalassa tässä on sellainen, että 4 on erinomainen tulos ja nyt viimeksi päädyttiin 3,99, että jäi vähän tuo erinomainen vielä hiipumaan, mutta ehkä se ensi kerralla tulee sieltä. Sitten merkittävä asia tässä on tämä keskimmäinen käppyrä eli tämä kuva, joka kertoo meidän maineesta yksityissijoittajien keskuudessa Suomessa, eli semmoistakin me seurataan. Ja tästä näkee, että Valmet on, niin kuin nähdään, taloudeltaan vahvana ja tuotteiltaan ja palvelultaan vahvana firmana ja muissakin asioissa yksityiset sijoittajat pitää Valmetin brändiä sangen hyvänä, ja tämä on totta kai meille tärkeä asia niin brändimielessä, mutta tietysti myös siinä mielessä, että kuka haluaa sijoittaa meihin, niin selvästi meillä on vahva tuki yksityissijoittajien piirissä. Ja sitten yksi erittäin tärkeä asia on tämä työnantajamaineen kehittyminen. Että kun me aloitettiin, niin me ei päästy edes listoille, että joku olisi sanonut, että haluaa tulla Valmettiin töihin. Tekniikan-alan ammattilaisista oli sen verran vaikeat ajat. Sitten 2017 me oltiin 20. ja nyt viime vuonna me oltiin halutuin tekniikan alan työnantaja tekniikan alan ammattilaisten keskuudessa. Ja tämä on tietysti tärkeä asia tilanteessa, jossa aina vaan vaikeampi ja vaikeampi on saada hyvää työvoimaa. Ja tämä on kyllä Valmetille iso etu nyt ja tämä on kiitos kaikesta siitä työstä, niin kuin seuraus siitä hyvästä työstä, mitä johtoryhmä on Valmetin kehittämiseksi tehnyt. Tekniikan alan opiskelijoiden keskuudessa me ollaan toiseksi suositua, mikä myös on tärkeää, koska sieltä niin kouluistahan sitten ne seuraavat ammattilaiset tulee, joten tähän kehitykseen me ollaan kanssa oikein tyytyväisiä. Totta kai me ymmärretään, että Suomi on vain yksi maa maailmassa, mutta jos me ei olla Suomessa haluttu työnantaja, niin tuskin me ollaan missään muuallakaan. No sitten tämä kestävä kehitys on ollut tärkeä asia. Siinä me tehtiin se meidän 360-ohjelma jo 2013-2014 määriteltiin. Sen jälkeen määriteltiin meidän toimintatapaa kiertotalouden edistämiseksi, määriteltiin minkälaisia ihmisoikeusasioita meidän pitää ottaa huomioon. Sitten määriteltiin toimittajan sitouttamisohjelma kestävään kehitykseen. 2021 me lanseerattiin meidän kunnianhimoinen ilmasto-ohjelma ja sitten totta kai koko ajan ollut näitä koulutuksia myös henkilökunnalle. Nyt sitten uudistettiin tämä kestävän kehityksen ohjelma, jotta se on vielä konkreettisempi ja helpommin ymmärrettävissä ja sisältää tämän ilmasto-ohjelman osana. Ja sitten ollaan lanseerattu 6 uutta sosiaalisen vastuun ohjelmaa. Eli koko ajan pidetty huoli siitä, että kun kehitetään liiketoimintaa muutenkin, niin sitten kehitetään tätä kestävän kehityksen asiaa. Yksi esimerkki tästä on, että työturvallisuus ei ollut häävi silloin, kun aloitettiin. Se oli noin 12, tuolla 8 kohdalla toi poissaolotaajuus, ja nyt se on 1,5. Eli siinä on totta kai työmaata vielä ja pitää jatkaa eteenpäin, mutta tässäkin on ollut sama juttu, että aina yritetään keksiä, että mitä tehdään seuraavaksi, jotta tulokset paranee vuosi vuodelta. Ja työ jatkuu tämän osalta, mutta ollaan me jo pitkä matka tultu siitä, mistä lähdettiin. Yksi tärkeä asia on ollut tämä henkilöstön kehittäminen. Ja jo alussa me päätettiin, että vaikka oli tiukat ajat, niin me investoidaan koko ajan henkilöstön kehittämiseen. Me laitetaan noin 3 miljoonaa euroa tämmöisiin globaaleihin ohjelmiin rahaa per vuosi. Ja niillä ohjelmilla sitten varmistetaan se, että me koulutetaan tämmöisiä funktiotaitoja, myyntiä, tuotekehitystä, projektointia ja laatua, mutta sitten myös tämmöisiä yleisiä johtamisasioita, niin kuin tässä kuvassa esimerkiksi meidän oppilaita tai työntekijöitä on tuolla Sveitsissä IMD-koulussa oppimassa sitä, että mitä maailman parhaasta tai Euroopan parhaasta businesskoulusta voi oppia. Eli tähän me ollaan panostettu paljon ja tämä näkyy tietysti Valmetissa hyvin. Hyvä. Sitten akvisitio on ollut tärkeä osa. Me ollaan Valmetin kehittämistä noin 2 miljardia käytetty yritysostoihin. Ja tärkeä steppi oli se, että saatiin nostettua prosessiautomaatiojärjestelmät. Sen jälkeen oli vähän aikaa hiljasta ja nyt totta kai vauhti on tiivistynyt, vahvistettu prosessiteknologiaa, vahvistettu servistä, mutta erityisesti keskitytty siihen, että meillä on tämä automaatioliiketoiminta, joka nyt on
nyt on rakennettu niin kuin kerroin. Ja tehty yhteensä 11 yritysostoa ja käytetty 2 miljardia euroa rahaa niihin. Ja jotta kaikki ei ole mennyt sitten yritykseen ja yritysostoihin, niin Valmet on joka vuosi pystynyt nostamaan osinkoa. Me aloitettiin 0,15 sentistä ja nyt hallitus esittää, että yhtiökokous eli te hyväksyisitte tämän 1,35 euroa per osake. Me ollaan joka vuosi maksettu enemmän kuin tämä meidän politiikka on, joka on vähintään 50% nettotuloksesta, ja nyt tämä yhtiökokouksella oleva esitys on 1,35, ja jos te tämän hyväksytte, niin silloin meillä on 10 vuoden kaunis trendi siitä, että joka vuosi ollaan pystytty myös osakkeenomistajia palkitsemaan enemmän kuin edellisenä vuonna. Kiitoksia.